Kehoni, kehoni, olet niin kaunis, niin hieno, lämmin ja kuinka kestät. Tiedän, että tarvitset lepoa. Tiedän, että tarvitset pitää itsestäsi huolta. Tarvitset rentoutua. Kaikki nämä vuodet olet kantanut minua. Nyt haluan pitää sinusta huolta. Rakas kehoni. Monet kuvat esittävät kehon ylistämistä. Auttavat tajuamaan, kuinka tärkeä kehomme on. Meidän tulisi rakastaa kehoamme, pitää siitä huolta ja hoitaa sitä. Ainoastaan meikkaaminen ei riitä. Se voi olla hyvä, mutta kyse ei ole siitä, miten meikkaat tai minkälaista ravintoa annat kehollesi. Se voi olla henkistä ravintoa tai ruokaa. Sieltä kauneus tulee, sisältä. Kuva, jota katsomme, on nimeltään kukkiva. Tämä nimi on kehon syvyys. Se on sellainen, josta kerroin kukkaistytöstä. Sillä on kehon eri osia esittäviä värejä. Sinulla on iho, lihaksia, niveliä. Ja siinä sinulla on takapuoli, jossa on lihaksia, jotka kiinnittyvät luustoon. Idea on kuin ensimmäinen kerros, kun kuorit sipulin, jolla on monta kerrosta. Se on niin kuin 3 eri levyn installaatio. Olen painanut litografiaa pleksilasille. Ero on siinä, että väreillä saatava läpikuultavuus paperille esiintyy tässä materiaalin olevan läpikuultava. Se on jännittävää. Valo menee tästä lävitse. Se tarvitsee paljon valoa. Se on installaatio. Se on veistoksellinen. Jos kierrät sen ympäri, tuntuu toisenlaiselta. Aloitan tällä puolella vaaleilla väreillä, vihreillä ja keltaisilla ja keskelle laitoin vaaleanpunaisen. Sen takana, joka näkyy toiselta puolelta, on tumman sinistä ja violettia. Saamasi tunne johtuu siitä, miltä puolelta katsot. Tältä puolelta saat keväisen tunteen, kun katsoisit luontoa. Siinä on myös eri kerroksia. Tämä tekemäni työ on jännittävä. Se on kehon syvyyttä. Kiinnostavinta tässä on kertoa sarjastani, jonka nimeksi olen antanut Flora Feminina, eli naisten kukat. Siinä olen yhdistänyt kukkia ja naisia. Naisia olen seurannut vuosikausia. Olen työskennellyt monta vuotta kivien kanssa, enkä edelleenkään ole valmis. Samanaikaisesti olen alkanut hallitsemaan työtäni ja käyttämiäni värejä. Se on nimeltään kukkaistyttö. Se esittää myös fyysisen kehon eri osia. Siinä sinulla on sinistä, oranssia, keltaista ja punaista. Se on kun menisit omaan kehoosi. Sinulla on ihoa, lihaksia, luustoa sekä elimiä. Minä kuvailen ne väreillä, joka näyttää, että kehossa on myös syvyyttä. Nainen istuu kukka kädessä, kukkien joukossa. Voisi luulla sitä viidakoksi, aivan kukkien ympäröimänä. Iloisten, loistavien kukkien joukossa. Tämä on mielestäni hyvin kaunis. Tämän teoksen nimi on suomeksi Sisäänpäin kääntyvä. Siinä on 3 eri kuvaa ja sitten siihen liittyy 4. Menemme syvyyteen. Siellä on tyttö, joka yrittää päästä vapaaksi. On ruumiillista ja fyysistä työskennellä kehonsa kanssa. Siinä on verkko, joka estää häntä, ja sen ulkopuolella on vielä toinen verkko. Mitä se esittää? Onko se sielullinen osa vai onko se fyysinen? Onko se fyysinen osa, joka estää häntä, vai mikä? Tämän yritän välittää. Sielussa on niin paljon.
Itselleni en sitä suo. Usein luulee, että ulkopuolella on jotakin, joka kieltää minua, mutta se ei ole tavallista. Se riippuu sinusta. Se on tärkeää tässä kuvassa. Jos katson täältä, näen syvyyttä, valoa, iloa. Mutta jos menen lähelle, siinä on pimeyttä. Ja jos katsoo hänen puolelta, voi nähdä ulos, nähdä ruudut ja että ulkopuolella on valoa. Voi tulla sisälle tai mennä ulos, sisälle, ulos. Se on niin kuin myös keskustelu. Betonileijona. Nämä kuvat todella puhuttelevat minua. Niissä on niin valtaisa luonne. Ne käsittelee kuvantamista keräämästäni materiaalista. Siinä on kukka, joka kasvaa kohti taivasta. Kukassa on enimmäkseen valkoista, violettia ja sitten taivaan sinistä ja keltaista. Kuin suuri silkkipaperi, jonka voi muotoilla puoliympyräksi sitomalla sen keskeltä kiinni. Se on se tunne ja tilavuus, joka kukalla on. Sillä on myös keltainen pellon väri. Siinä mielikuvitukseni tulee näkyviin. Tämä vasemmalla on nimeltään keskittyminen ja tämä oikealla on nimeltään 4 vuoden aikaa. Ne olivat hyvin hajanaisia kuvia. Niissä oli liikaa sokeria. Halusin, että vanhojen kuvien kierrätys olisi osa minun työstäni, taiteestani. Se oli niin hajanaista, että halusin välittää keskittymistä, kuten se ajatteleminen, jota ihmiset yrittävät välttää. Pyörivät vain ympäri, eivätkä ymmärrä, mitä etsivät elämässä. Näissä 2 kuvassa yritän keskittyä rakastuneen parin kohtaamiseen. Joko he pelkäävät toisiaan tai houkuttelevat toisiaan. Aivan niin kuin elämässä kaikki pyörii ympäri, niin pyörii myös näissä kuvissa. En tiennyt, miten voisin rauhoittaa niitä. Ja pum, pistin siihen palikan, sillä tavalla, kun joku pyörivä tarvitsee rauhoittavan käden tai halauksen. Siksi sen nimi on 4 vuoden aikaa.